Tämä oli tämä vänkyrempi päät. Tässä ei ole ihan linjat kohdillaan. Ja tämä puoli on vähän, tämä oikea vähän. Vähän vielä vinoa, mutta tämä nyt, se nyt ei olekaan valmis, mutta vasen puoli alkaa olla niin kuin aika kohillaan, kunhan tämän tästä tämän pään veistää vielä. Mutta ei sinne juuri heittoa ole. Tuolla paksumpi tuolta. Mutta viimeistelyä vailla. Kyllä. Mutta tämä puoli on vähän vielä. Siitä nyt pikkusiivu lähtee vielä. Niin. Sitten se pitäisi olla kohdillaan. Se on huomisen hommia, jos ei saada.